No niin, morjesta taas. Koneen purku jatkuu tässä. Ollaan purkamisen osalta jo loppusuoralla. Olen ottamassa noiden vetomoottoreiden napoja nyt irti tuossa. Ja vetomoottorit on ennen viimeiset hydrauliikkaosat ja niissä nuo muutamat letkut kautta putket, muuten on kaikki purettu. Eli alkaa olla aika riisuttu jo runko. Tuossa on tosiaan viimeinen napa menossa nyt. Tein tuommoisen ulosvetäjä silloin kun hommasin tämän aihion, että sain nuo navat irti, niin se tuli taas käyttöön tuossa. Alkaa olla jo hyvin irto-ossaa tuolla. Siellä on jo moottoripaketti, ottaja, koppi ja irto-osat ja renkaat sun muut. Letkut on tosiaan nyt tuossa kaikki. Irtoletkut roikkuu tuossa. Ja sitten nämä muutamat, missä oli näitä erinäköisiä venttiileitä sun muuta, niin nuo lähti onneksi tuommoisena vähän niin kuin isompina paketteina, niin ei tarvi ihan joka ikistä letkuun niin kuin erikseen merkata, että se auttaa aika paljon. Tässä kunhan tuon saanut tuosta irti, niin varmaan käyn seuraavaksi tämän eturungon kimppuun. Tämä on tämän etupalkin, on joku aikaisemmin jo tästä vetänyt auki. Mietin, että tuohon laitan jostain paksummasta rauvasta niin pystyrauvan sillä tavalla, että tämä moottori vielä mahtuu sieltä niin kuin lähtemään pois. Ja sitten tätä samaa palkki niin laitan tuohon alaspalkin, mihin tulee tuolle reikä. Ja tänne sisäpuolelle pitää tehdä ainakin tälle alemmalle putkelle niin lovi, että ne mahtuu niin kuin olemaan. Ja sitten tietysti laitan kyllä niin kuin tähänkin varmaan putken läpi ja hitsaan kaikki umppeet, että sinne ei pääse tänne putken sisälle niin kuin lika menemään. Että nämä niin kuin molemmin puolin tämä palikan vahvistus ja tuo tietysti umpeen. Ja noihin pitää tehdä vielä palat, että saa kaikki umpeen nuo putket. Nämä ajattelen, että jos tähän nyt jättäisi vielä, nämä ei ole tällä hetkellä niin kuin eessä. Jos tähän haluaa jotakin vaikka aurakseen liittyviä aisatukia tai mitä keksikään, niin on vähän niin kuin rautta jo valmiina. Nuokin voi jättää, siihen voisi vaikka reijät porata tuohon molemmin puolin, niin tosi hyvin sapi jotakin kiinni runkko, jos siltä tuntuu. Sitten on vielä tuonne tehdä muutama tukirauta noihin ja hitsata se niin kuin sitten vaan loppuun kaikki saumat, että sitten tähän näille vetomoottoreille, niin ainakin tänne mitä nyt nämä antaa periksi, niin ajattelin, että teen tähän semmoisen niin kuin suojakotelon, että nämä ei osu niin kuin, ei ota kiinni ja jää väliin. Jonkunlaisen tukirauvan tuohon pultilla kiinni. Mutta semmoiset pitäisi vielä muutama pala tehdä ja sitten hitsata niin sootanasti saumaa kiinni, että pääsee maallamaan. Sen verran samanlaista hommaa, että tämmöistä rikkoneessa pätkissä tulee tehty, että en tiedä kuvaanko miten paljon prosessia, mutta kohtaan te näette, mitä sitä on tullut kuvattu. Noihän ne vaan lähti rungot toisistaan irti. En tiedä, liekö ollut kanituksella vai jo vähän tarttunut kiinni tuo ylempi tappi. Nyt kun siinä on vielä tuo keski, niin sitä ei päässyt niin tuolta välistä niin levittämään molempia ylöspäin. Ja se ei tuonne alas niin mahdu menemään, koska tuolla on pienempi reikä. Niin pakko oli saada se tappi ylöspäin, niin tein sitten tuommoisen hyvin pikaisen ulosvetimen, eli 2 pulttia. Ja hitsasin keskeltä tuohon tappiin kiinni ja niillä kiristin sen sitten ylöspäin ja aina lisäsin tallaa, kun oli lyhyet pultit. Sain sen lopulta lähtemään, niin alatappihan lähti hyvin helposti tuosta pitkällä tampilla vetäisi alaspäin, niin se irtos. Sitten varovasti otin nuo simmit tuolta välistä pois kaikki. Ja pidin huolen, että ne pysyy siinä järjestyksessä, kun ne oli, kun mä sen silloin jo simmasin. Ja laitoin sitten nippusitteellä aina sen ja kirjoitin tuohon pahville, että mikä on mistäkin, niin pysyisi se sitten samanlaisena. Ei tarvitse uudestaan sitä miettiä, että miten se meni.
Toki se voi vähän muuttua tuossa, kun nämä hitsaa loppuu, jos vähän vetelee, mutta niin kuin lähtökohta ainakin olisi ihan ok. Ja nyt ottaa tuon takarungon tuosta vaan sivuun ja teen tuon eturungon nyt ensin loppuun. Ihan tajan hitsata ja maalata sen niin kuin loppuun asti, niin se oli vähän ideana, jos tätä rankakärriä taas hyväksi käyttäisi, että tähän nostaisi tuon rungon. Täytyy katsoa, jaksanko me siihen tehdä vielä, että näihin laittaisi pienet pukit ja akseli, että se pyörisi tässä se runko tässä kärrin päällä, niin olisipa hyvä siinä hitsata, saisi kääntää aina saumat ylöspäin ja näkisi hyvin ja hyvät ergonomiset asennot. Ja samaa maalatessa niin saapi pyörittää sitten, saisi maalattuun kerrallaan joka suunnasta. Ruveta sitä vähän tuossa askartelemaan. Tässä on päivän päätteeksi hyvä kuvata vähän mitä tuli tehty, samalla kun pitää kipinä vahtiin. Ajattelin nyt tässä nosturilla nyt hitsata nämä, mitkä tässä on helppoja ja hyvällä korkeudella, tai korkeutta saapi säättää, mutta mitkä nyt on tässä niin kuin asennossa helppo hitsata. Niin nyt tänne nämä putkien päät nyt hitsasi umpeen ja nuo kiersi ympäri. Tähän ylälaittain laitoin nuo kolmiopalat tuonne. Nuo nyt on hitsattu ympärisen nuo, mitkä nämä rauvat täältä sivusta tai täältä eestä. Ne on nyt molemmin puolin hitsattu näihin palkkeihin kiinni. Tähän varmaan teen vielä jonkun lisäkolmio, että se nyt tulee vähän niin kuin umpeen. Ja siistimpiä siihen tulee vähän lisää semmoista tavaraa tähän alkuun. Nuo pari rautta niin alkaisi laittaa niin kuin nivelpaketti hyvin. Alapuolella saattaa olla vielä hitsaamista, mutta katsotaan kun kääntää. No niin, kipinävahti teillä taas terve. Katsotaan mitä saattiin illalla aikaa. Nuo on tulupattu nyt nuo päät tuosta ja täältä päin hitsattu nyt kaikki. Noita vähän siistin tuossa, että ne on vähän yhtenäisemmän näköiset nyt. Nämä hitsasin täältä päin nyt mitä sain kaikki saumat umpeen. Tänne takapuolelle tein tänne palat. Siihen tuli vähän semmonen niinku kotelo pikkunen tuohon, että sain siistiksen alle. Tuonne tuli yksi palikka, pitää alapuolta vielä hitsata. Ja alle tuli kanssa tommonen leveä lattarauta, nyt se yhdistää nuo tuohon ja on niinku tässä laakeripesässä kanssa kiinni. Eiköhän tää ala pysyy. Tuon vetomoottorit jo poistettu. Tuohon tein tommosen kulmarauvasta nyt tommosen tuen, että se ei ole ihan auki. Tuossa on reikä tuolle kotelonvuotoletkulle ja kääntyy tuohon samalla tavalla. Tämän jätän varmaan auki, niin täältä pääsee helposti tänne pultteihin käsiksi. Eikä siinä tuossa nyt ole juurikaan vaikutusta, siinä on kumminkin tuossa paksu laippa päässä. Nyt siihen pitäisi vielä tähän täyttää tämä ulkolaita kaikkinensa. Tämä on sillä tavalla mitoitettu, että tämmöinen palkki, niin se tulee niin tämän päälle samaan tasoon. Siinä on niin vähän tuplarauta tässä kohdassa. Ja tästä sitten leikattu, että se yksi palkki menee ja peittää suoraan tämän pään ja hitsaa ympäri, ettei tarvitse niin tämmöinen aika monimuotoinen palikka. Sinne se istuu. Reikä on siinäkin sille letkulle. Että se ei ole kun ruveta hitsaamaan. No siinä sen verran rautta, että ei käsin edes pyöritellä lattiaa vasten. Tuossa asennossa saa nyt joitakin saumoja hitsattua ja katsotte, että pitääkö sitä käyttää vielä niin kuin ihan ympäri maassa. Nuo saapi tuosta hyvin ja tuosta ja nuo saumat vielä. Ja nuo jos hitsaan puikolla, niin tuossa on hyvä nyt hitsata.
Siitä se valmistuu. Joo, eturunko on nyt saatu hitsattu ympäriinsä. Aikamoinen homma siinä on. En usko, että olisi tarvinnut ihan noin paljon sitä saumaa vettä tuonne. Ne on kuitenkin kaikki nyt niin kuin ympäriinsä vedetty. Mutta me nyt luotan enemmän siihen sauman määrän kuin siihen sauman laatuun. Ei tuolla kuitenkaan tuo meikäläisen mikki vähän jäpi pieneksi näissä paksuissa rauvoissa. Niistä nyt on vedetty vähän reilummin. Alastein sitten kanssa tuonne reunoihin noita reijät ja sitten kierteteen, että jos siihen haluaa vaan joskus tuon pohjapanssarin tai pohjalevyn laittaa. Siellä on näiden kehien alla on niin kuin pultit ja sitten tähän keskelle on yhdet pultin paikat, että jos se yksi letku vähän roikkuu, että jos siihen tekisi semmoisen tukirauvan, laittaisi pultella kiinni ja siihen saisi vielä sitten keskeltä sen pohjapanssarin kiinni, niin onpahan helpompi sitten tulevaisuudessa laittaa, jos tarvetta on. 226 kiloa. Ilmanko se ei käsin mennä enää liikku? Joo, kyllä siinä rauttaa alkaa olemaan. No niin, siinähän se maallaskärryssä nyt eturunko roikkuu. Yhden kerran se jo tuossa putsasin. Laakereihin laitoin vähän teippiä. Tää on huomenna käydä maallia hakemassa ja katsoa, jos on keli, niin voisi se vaikka illalla maalata. Puistuttaa vielä kerran ja sipaista maalit niskaan. Aika hyvässä tasapainossa on tää kärri, niin ei ole varmasti 20 kiloa tuossa, kun nostaa ylöspäin, niin noussut. Tää ei tule hirveästi painoa tuolle. Aika hyvässä tasapainossa on. Eturungon maalla suoritettu. Nyt oli ainakin kelit kohdalla. Se on reilu parikymmentä lämmintä. Maalikin käyttäytyi vähän eri tavalla. En tiedä johtuiko pelkästään tuosta lämpötilasta vai tuliko laitettu enemmän ohennetta tai sekoitettu paremmin, mutta no nostin kyllä pikkusen painettakin ja tuli maalli nyt silleen mukavasti, että meni kyllä märäksi kerralla. Litra meni maalliin tähän. Sen verran reilusti oli syöttöjä nyt sinne. Ensin suhuttelin täältä kaikki altapäin ja muutenkin kaikki mahdollisimman vaikeat paikat. Aika monimuotoinen kappale maalata. Ei me enää ruiskumahto enää joka väliin tonne. Mutta näyttäisi nyt siltä, että aika hyvin me sen sain. Tää on siitä vähän hankala, kun ensin tosissaan suhuttelee nuo kaikki vaikeat paikat. Ja sitten lopussakin tietysti aina kun näette, että tuonne pitäisi vähän saada, niin se kun on muualta jo vähän kerinyt kuivua ja sitten tuolta kauempaa tulla semmonen, jos se sinne taakse menee vähän niin kuin epämääräisenä sumuna, niin hyvin äkkiä häviää se kiilto sitä maalista kyllä. Mutta ihan hyvä on tähän runkohommaan. Jes, ei kun takarungon kimppu. Oli niin nätti keli, että päätin tähän putken maalata vähän näitä irto-osia. Ovet on maalattu jo sisäpuolelta nyt. Ohjaussylinterit ja orbitrooli ja rattiakseli ja öljynkeräjä ja kaikki näitä pikkuosia, mitkä pitää olla kuitenkin jo maalattuna sitten kun rupeaa vakassamaan. Ei ole vielä kaikki irto-osat, mutta kuitenkin on jotakin pois. Aina se on eteenpäin. Joo, siitä takarungostakin lähti nyt keinu pois. Tässä ennen kuin nyt irrotin, niin nuotein tuommoiset 3 millisestä pellistä tuoset suojat tuohon yläpuolelta on vaan kiinni tällä hetkellä. Sitten tähän tein tämmöiset kolmiot
ylös ja alas, kun tää nyt vähän niinku kappeampi oli tuo runkoputki, missä nämä moottori, niin tein tuommoisen tuen ja sitten siellä on siinä välissä niin tuommoinen niinku teräsputki, mikä tulee pulteilla kiinni ylös ja alas. Kun se on niin pitkä tämä laita niinku auki, että se pikkusen niinku jäykistäisi ja niihin sitten samoihin pultteihin tulee kiinni tuommoiset pienet koukut, että tuo letku tavallaan sapi. Letku menee niinku tuolle, se ei roiku. Ja tuolle hitsasin kanssa yhden tuommoisen koukun, niin ne tuossa valmistelin ennen kuin tiputin. Tää on ihan topakka koska tää 60 millinen tää tappi, niin pitäisi kyllä tässä vehkeessä riittää tuo ihan hyvin. On tosiaan jotkut mehtäkoneen telit tai mehtäkärrin telit ilmeisesti. Tätä ottaa simmit talteen ja tietää taas ensi kerralla, että miten se meni. Ja tästä irrotella nyt nuo letkut ja moottorit pois ja hitsata nämä sitten ympäriinsä nämä kaikki mitä tässä keinussa on. Sitten ruveta tähän tekemään näitä täyttöpaloja ja hitsasta. Siinä se on taas viikonloppu hitsattu. Yläpuolelta alakkalla nyt aika hyvä. Tuonne on tehty molemmin puolin nuo kotelot nyt vahvikkeeksi ja hitsattu kaikki tältä yläpuolelta mitä niin kuin näkee ja on hyvä tehdä. Nyt käänsin tuosta kylelle, niin tehdään nämä alapuolet niin kuin näin päin ja sitten kääntää myös toisinpäin kylelle, niin saapi sieltä on tuolla pitää hitsata ja jos nämä saumat vetäisis ulkopuolelta kauttaalta, niin tänne pitää vielä tehdä paikat sisäpuolelle, ylös ja alas. Nuo kiinnikkeet hitsata kanssa, niin tästä on hyvä vettä vähän niin kuin molemmin puolin, niin ei vetele hirveästi. Ja varmaan tappi laittoi hitsauksen yksi paikalleen. Siitä se vähenee ja hyvä, että vähenee. Hitsauskoneesta loppui jo eka 5 kilon lanka, minkä ostin vasta. Ja kaasukin näyttää vähän siltä, että olisiko joku 50 paari, niin se on vähän siinä ja siinä riittääkö näihin kaikki hitsauksiin. Jos ei riitä, niin pitää käydä pullo hakemassa. Olisikohan tässä mennyt jo, en tiedä olisiko tuo 4. pullo vai miten se, kyllä ennen oli IKH:lla tuo Voikoski, kävin sieltä ainakin kerran, sitä ennen oli pullo, eli se on jo 2. Ja 2 on käynyt tuosta, oliko se nyt tuossa, missähän liikkeessä se Joensuussa nyt oli tuossa Kurnankadulla tuo Voikosken piste, niin on me sielläkin jo 2 käynyt, kyllä se niin kuin 4. pullo on kaiken kaikkiaan, nyt ihan tietysti kaikki tähän projektiin on mennyt. Kyllä siinä saumaa on tullut. Naama ainakin muustana, jos ei muuta. Kyllä se pikkuhiljaa alkaa voiton puolella. Siinä on nyt takarunko hitsattu, hiottu. Pari pikkujuttua vielä pitäisi tehdä. Tästä keskinivelestä sahasin eilen tuon väliaikaisen tukiholokin pois. Eli se oli niin kuin tässä yhtä pötköä ja sitten oli sorvissa tehty vain tuohon semmoiset katkaisuurat. Ja sain niin kuin nämä ylä- ja alapuolen nivelet linjattua tuolla aika kätevästi. Noihin laitoin vähän lisää saumaa. Saumatta sinne on vähän reilummin materiaalia. Silloin vähän mietin, että laitanko tuohon alas jotta lisää tukirautta, mutta en mä usko, että se tää kestää. No kuitenkin tuossa päällä matskuja, tässäkin on 25 millistä. Niin kuin tuo on 5 millistä tuo sisäpuoli. Lisärauta tuossa.
No, miten se nyt miettii? Sanotaanko, että jos perä on ilmassa, että on niin painava kuorma, niin on se silloin kyllä puristuksella, mutta kyllä me uskon, että se kestää tuossa. Tänne porasin kanssa reijät ja tein kierteet ympäri tämän aukon samalla tavalla kuin eturunkkoon. Ja jos siihen haluaa vaan niin pohjapanssarin myöhemmin, niin siellä on valmiina jo pulteille paikat. Tuohon tein, jos periaatteessa tarvinnut, mutta halusin nyt vähän siistimmän tuon. Niin tulupan tuolle, tässä on tää keinun tappi, lyydään tätä päältä kautta pois, niin se on sitä varten vähän siistimpi. Ja täällä takapuolella on kanssa tämmönen luukku, mikä peittää sen. Tähän pitää vielä miettiä, kun tässä on se on tuossa tapin keskellä on niinku rasvalinja ja se on täällä päässä se rasvanippa. Mutta tähän tulee tankki, niin tää on aika mitätön paikka, että joko pitää tähän luukkuun tehdä semmonen tappi, mikä on ontto, mikä menee sinne tapin reikkään asti ja kääntää jotenkin tänne alas se nippa. Tai sitten tähän keinuun laakereiden kohdalle tähän porata reikä ja laittaa rasvanippa, että sen saa alapuolelta niin kuin tästä rasvattu. Se on tietysti tämä toisen puolen laakeri vähän hankala, kun se on tuolla niin kuin palakin kohdalla. Tuo pitää ratkaista vielä. Sitten mikä vielä pitää tässä ratkaista, niin nämä tapit, kun se tulee nyt 2 tapilla. Tää tulee täältä alapuolelta ja toinen tulee päältä. Meillä on tosinaan tämän kokoinen rikka jo olemassa sille tapille, että se hitsattaan tuohon, mutta siihen pitää jonkunlainen tappi vielä tehdä ja sille jengättää joku vastaava, että se ei lähde pyörimään niin kuin se tappi väärästä paikasta. Niin ne pitää vielä tehdä tähän takarunkkoon ennen maalausta. Ja tänne mietin, olisi kyllä hyvä, jos olisi hyvä tänne sitten, kun olisi kierteet siinä tapissa ja mutteri, niin se niinku, kai nyt usko, että tämä hirveästi tästä vääntyy, mutta niinku kuitenkin olisi siinä, se olisi niinku puristettu pakkaan molemmat. Kun minulla ei harmillisesti vielä ole mahdollisuutta tehdä tuolla sorvilla kierteitä, niin se nyt on vähän mietin alla, että miten mä sen ratkaisen. Mutta se nyt vielä periaatteessa voi vähän aikaa odottaa. Ainoa mitä pitää tähän niin reijät ja ne jengät tuohon ennen maalausta. Ja yksi mikä pitää vielä tehdä, niin tähän nyt tulossa tuo niin kuin askel tuonne niin kuin koppiin mentäessä niin kuin astin lauta. Niin se pitää vielä ratkaista, että millä tavalla se tulee tähän runkkoon kiinni. Nuo kun saa tuossa ratkaistu, niin sitten putsaus ja katsella mikä päivä olisi hyvä keli, niin maalata. Niin sitten alkaa olla hyvällä mallilla ja pääsee pikkuhiljaa kassas hommiin. Nyt on tapit tehty. Kun ei ole nyt vielä oikein sorvilla mahdollisuutta tehdä näitä kierteitä, muuten olisi voinut tehdä tähän niin kuin isot kierteet ja laittaa tuo akselimutteri. Mutta ei nyt tähän hätää onnistunut, niin mulla oli näitä auton eturenkkan napapultteja, kovia 10,8 kohan tuo oli, niin se ei niin kuin sorvattu, että se on aika käypäinen tuonne akseliin hitsattu. Ja toisen päästä tänne rikka ja nyt ajattelin testata tässä, että tässä on niin kuin putkisokkia 2 kappaletta, mikä estää tämän tapin pyörimisen. Lyövään tuohon. Sen näkee sitten ajan kanssa, kestääkö se. Ei varmasti kestä, jos tämä hirttää jostain ihan kunnolla kiinni, mutta jos se laakerin pitäisi rasvassa, niin jos se toimisi. Tähän pitää vielä iso rikka laittaa ja mutterit hommata noihin. Onpahan nyt niinku mutterilla, niin ei tipu tuosta ja lähde ajan kanssa pois.
Tänne tuli vielä mieleen, kun tässä on tää reikä, tällä ei ole mitään käyttö, niin mä laitan tähän vielä teräslevyhitsan tuohon ympäriinsä ja sopii vähän lisää hitsisaumaa. Ja nuo vois vaikka tehdä sitten umpeen, noillakaan mitään väliä näillä koloilla, niin tuo tulisi tasainen ja vähän tukisi vielä lisää tätä rauttaa tuossa. Ja viimeinen asia, mikä pitäisi ratkaista ennen maallasta, on askelrauta. Ja silloin mietin, että se olisi aika lailla tuon sauman kohdalla tuo ylälaita. Niin se olisi aika semmonen vielä ok. Se on niin kuin puolessa väli suurin piirtein sitten. Nyt ajatellaan, että tuossa 30 senttiä leveä ja 12 senttiä tuo syvää. Tähän tulee sitten tuosta 20 lattarauvasta niin kiertämään kehää, niin tämä nyt on suunnitella seuraavaksi. Ainakin kiinnikkeet tuohon runkoon. Tämmöinen tuli nyt tästä porrasaskelmasta. Tuossa on tuommoinen vinopalkki, missä on sitten holkki. Menee tuo holkki tuon koko putken läpi. On vähän outseinämäistä, mutta ei muuta ollut enää. No ja sitten tuolle tulee pari pulttia. Tällä toiselle puolelle tehdään. Takarunko asettuu aika hyvin noilla 3 liinalla tähän tasapainoon ja samalla mittasin, niin tämä ei ole 176 kiloa tämä takarunko. Eturunkohan oli se 225 muistaakseni. Joo, siinäpä se nyt pitää vielä putsata tuossa. Puhistaa ja voisi huomenna maalata. Takarunkokin alkaa olla maalattuna. Tämä ei onneksi ihan niin vaikea ollut tai monimuotoinen kuin tuo eturunko. Kyllä sillä tässäkin aika monta kolloa, mihin pitää maalisuoda. Tämä kyllä toimii hyvin tämä minun kärri tässä maalaushommassa. Ensin nostin ylemmäs tuosta, että sain alapuolen maalattu ja sitten laskin vähän alemmas ja leipompi yläosa maalata. Eikä tarvi nyt koskea tuohon ossaan, kun yöksi voi tempasta kärrin sisälle, niin saapi sisällä kuivua. Takakeinu oli hyvä tuossa maalata. Se pyörii tuosta ympäri. Ensin pein käillä kiinni niin maalasin alapuolen ja sitten pyöreitin takaisin tuohon, niin samalta yläpuolelle. Keskinivelän tapit. Merkkasin ne kumpi on ylös ja kumpi alas, että sattunut reijät kohdalle. Ei tarvitse arppoa. Tää on tuon penkin runko, missä se liukkuu se penkki. Tässä täyttä hitsasin ensin, tässä oli hirveästi niitä reikiä, kun tää on yleismallin rauta, niin hitsasin nuo kaikki umpeen, että ei tule hirveästi savua tuolta konehuoneesta. Tämä oli aika helppo silleen, kun laitoin tänne alapuolelle alumiinipalaan tuohon, että se niinku oli tuota vasten ja toiselta puolta hitsasin, niin oli aika helppo nuo reijät täyttää. Sitten on vähän irto-ossaa. Nyt on maalattu kaikki mitä tarvitsee, että saa tuon koneen niin kasata takaisin käyttökuntoon. Hyvä fiilis. Joo, eikä heitä tässä kassassa sitten seuraavalle videolle, niin siinä päässäkin puhtata osia laittamaan nippu. Ai et. Ei kun ensi kertaa. Moro!